nauhoitus päälle. Nyt lähti nauhoitus päälle. Pieni tauko, pieni viive, mutta sieltä nauhoitus lähti käyntiin. Tervetuloa YouTuben puolelle kaikki myös Broken Sword 3 pariin. Jäätiin viime kerralla tosiaan Nicolillahan, eli Nicolla pelattiin täällä ja niin hänhän jäi tänne. Eikö se onko se Vodi? Jetter yritä. Onko se Vodi? Koitapa Vodi. Koitapa. Mihin se on mennyt se kana? Tai mihin se komento on mennyt? Onko se VOTS? Ei se voi olla VOTS. Onko se VOTS? Huutomerkki VOTS. Ei, en mä tiedä. Pelattiin Nicolla ja se jäi tänne ja se meni sinne sinne teatteriin ja sit se jäi kiinni siellä ja nyt me ollaan Georgilla ja tällä niin kukas tää toinen tyyppi oli? Bruno was really Brunohan se on VOTS. I guess he had a right to be. Ja sieltä And these little streets were enough to make anyone nervous. Niin me ollaan tultu nyt takaisin tänne Pariisiin ja ehkä me kohtaan. Bruno, are you sure this is the place? Yes, here is the place the machine is indicating. Niin se olisi joku, mistä tulee ne if the machine said it was so, energiat. I wasn't going to argue. Okei, Bruno Ostwald. You really don't look too good. You're not so hot on social skills, eh? What I meant was, are you okay? Ollaan taas jotain I am fine. You just take care of yourself. Mä vaan sanonut toiselle, että sä oot rumma. Persilja Tatsikin oli menestys. Kova. How reliable is that machine? I mean, how many of these Earth power sites have you found with it? You understand nothing. It's not about understanding. It's about believing. Hey, that machine sure is a piece of work. Homes in on ancient dust, huh? Kyllä se on. Quite a witty man, I think, Mr. Stolbat. You know, I like to keep things cheery. I find it very tiresome. Please desist. Sure. By the way, this place doesn't look right to me. But the readings are very strong. Maybe you missed something. George ei ikinä missään mitään. George. Pääsenkö mä tänne? There was nothing special about this door. Eipä. Either the door was stuck, or it was just locked. Kaikki ovat aina Bruno had risked a lot. Eli me tänne päästä. Eli se on sit tonne. Tuollahan näkyy tonne vähän valot tulee tuolta jostain tuolta portista, niin musta tuntuu, että se on sit se. Ja Bruno jää niinku tonne. Ja sanon tästä. Mitä mulla oli siis? The place was quiet. I guess no one was home. Mulla oli eilen koko ajan niinku vasemmassa silmässä joku karva, tai mä näin se jostain tosta ripsestä sillä, että se häiritsi mua koko ajan. Sitten mulla tuntuu, että nyt taas on koko ajan tossa toisessa silmässä joku. The door was locked tight. Joku I'd have sellainen. to find another way in. Näen koko ajan sellaisen pienen karvan tässä jossain. Voidaanko mä vaan mennä tänne sisään? Mitäs mä kuollaan, jos mä mennään tonne? Mä meikä tänne. Se tuntuu, että tännekään me ei päästäkään. Bruno had risked a lot to bring me here. I wasn't about to go sightseeing. Tätä onkin odoteltu. Hei, tervetuloa Broken Swordin pariin. 3 2 ensimmäistä jaksoa on siellä Vodi-kanavalla. Vodi-kanavalla, jos ne on mennyt ohi. Niin jatketaan meidän perinteistä puzzle-perjantai. Me ollaan tosiaan takaisin täällä Pariisissa. Takaisin Pariisissa ja ilmeisesti Nicole pitäisi käydä pelastamassa. Mahdollisesti ehkä jostain. Mehän ei tiedetä, että Nico täällä on, mutta... Tai siis me tiedetään, mutta George ei tiedä, että se on täällä. Ja tiedätkö mikä tää on? Tää seuraava vaikuttaa mun mielestä aika selkeästi. It was a large recycling dumpster. Laatikko puzzle. The French recycled. I think it might be a puzzle box. Eikö box puzzle? Koska 3D-seikkailupeli, niin totta kai täytyy vähän laatikoita työnnellä ympäriin. Toimme tämän pelin 3. ulottuvuuteen. Miten me saamme tehtyä tästä sellaisen modernia mielenkiintoisen? Pistetään pelihahmot työntelemään laatikoita ympäriin. Okei, se on siinä. Se on siinä. Ja Finland Monkille he kanssa oikein hyvä. Oikein hyvä. Onko tää nyt joku sellainen niinku... Mä en päästä tonne päälle. Siis mä en päästä roskisten päälle. It was a large recycling dumpster. Mutta onko tää näyttää taas niinku auki? Eli ehkä mun ei sittenkään pidä tonne mennä. Eli olikin sittenkin puzzle oikeesti. Oikea puzzle olikin puzzle oikeesti. Mä koitan työntää sen tohon ja katon pääsenkö mä.
Fakta on se, että tämä laatikko täytyy johonkin työntää. Meidän täytyy jostain sen kiivetä sen päälle. Mä ajattelin, että mä olisin ton roskiksen päälle päässä. Okei, sä oot nyt sitä vasta. Kiipen siihen. Ei tännekään pääse. Mitä nyt perse? Hei, kun siellähän on joku... Ei, kun tuohon vaan tulee tuohon kadulle. Eihän tonne. Pääsenkö mä tänne puolelle? No mitä nyt lempoa? Yhtäkkiä olikin vaikea peli. Mitä se on tästä roskiksesta? Se vaan sanoi jotain Ranskan recycle. It was a large recycling dumpster. Ei mitään muuta enää. Onko täällä välissä jotain? Mikä? Siis tämähän menee tuohon kadulle vaan, eikö menekin? Eikä mun nyt siihen sitä pidä työntää. Ei siinä mitään järkeä. Vai onko? Se ei työnnä sitä enää sinne päin. Mitäs mä työnnän sen tänne väliin? Nyt se on siellä. Hyvä George. Tässä on jotain. Kato. Niin kun se on tällainen. Joo, aivan. Se on jumis. Ei ollut. Oho. Kova kolahdus. Ei se ollutkaan niin vaikka, oli se vähän vaikea. The window was latched inside. One of the panes was smashed, leaving a gaping hole. Suddenly, I was very scared of what lay ahead. Mä ajattelin, että se syöksy läpi siitä, mutta... Ei sentään. Aha! The window opened easily. Sitten mennään. Mut sit se avasi sen kuitenkin tälleen niinku... myself in a book repository. Hämmentävä. Mä ajattelin, että se on sellainen, että se avautuu silleen niinku keskeltä silleen niinku... Mut se olikin... Se avasi sen tosta ja sitten... Ei oo järkeä. Ei oo järkeä, mutta hei, se on se, miten George hoitaa hommat. George. Ja kakkosessa oli sellainen tyttö, joka sanoi sitä Javsiksi ja kaikkea muuta mahtavaa. I could see very little in the dark. I needed more light. Onko mulla mitään valonlähdettä? Ei, mutta meillä on jonkun bokserit. No, onko nämä Brunon bokserit? On. Voinko mä antaa ne bokserit Brunolle? Sillä, että hei, tässä on sun bokserit. I hoped to find something useful, but I was out of luck. Tässä on sun bokserit. Kiitos avusta. Tai siis lainasta. Siinä jotain. It was a light switch. Mä painan siitä. Nothing happened. Jep. As usual. It was a sturdy metal door. Silence. That was either a sign, or there was just no one behind the door. Saanko mä auki siitä? Saan, okei. Okay. Mä mietin, jos me oltais avattu se ja sitten on tullut niinku valo jostain, mutta en mä tiedä. Me ollaan Pariisissa siis nyt. Mehän sieltä Glastonburystä löydettiin se Bruno. Ja me löydettiin se Brunon bokserit myös, mitkä meillä on messissä. Ja ja Bruno kertoi meille, että silloin se laite, millä se mittaa niin kuin maailman niitä energiapisteitä. Ilmeisesti tässä hotellissa, kun tää on joku vanha teatteri täällä Pariisissa, niin täällä olisi niin kuin iso sellainen spike-piikki siinä energiajutuissa, niin me tultiin sitten Brunon kanssa tänne. Ja hetkeä aikaisemmin niin Niko seurasi sitä murhaajablondia tänne myös, ja Niko jäi kiinni. Mutta George ei tiedä, että Niko on täällä. There was nothing special about this door. Auralle kanssa oikein loistava. Mennään käymään siellä. That door wasn't going to open. That door wasn't going to open. Täällä oli joku ovi kanssa. Täällä on helvetisti kaikki. Mikä tää on? Just some filing cabinet drawers. Mä katon. The labels on the drawers were old and unreadable. Unreadable. Mä tutkin sitä. The drawers weren't gonna budge. Okei. Okay. Eipä sitten. Siellä on ovi. Päästäänkö sinne? It was a sturdy metal door. Sinne me päästään, okei. Okay. Ja se tuo huoneeseen, missä on laatikoita, mitä voi työnnellä. Tuolla on... It was a light switch. Mä en ilmeisesti voi. There was a box in the way of the switch. Jep, noniin.
Yes. Yes. There was a light switch. Musta tuntuu, että me ehkä tarvitaan tohon ehkä 3. laatikko. Täällä on näitä laatikoita aivan vittu. Mä en halua toistaa itseäni. Mutta monesti ehkä tällaisissa tosiaan tietyn aikakauden 3D-seikkailupeleissä niin hyvin paljon ollaan käytetty laatikoita. Hyvin paljon käytetty laatikoita näissä puuseleissa. Eikä tää toimi tälleen, että me työnnetään nyt tää laatikko tänne. Ja sitten me työnnetään tuo laatikko tähän perään. Ja sitten me noustaan tämän laatikon päälle ja me saadaan vedettyä se. Katsokaa näin. Ja me kiivetään tähän. Siis genius. Mies on genius. Viimein saanut itteni ylös sängystä. Tuli kyllä nukuttua näin vapaa-päivän kunniaksi. Se on hyvä ottaa välillä vähän talteen tunteen. Joo, kyllä nukkuminen tekee hyvää. The room was just a storeroom. Siinä on jotain markkeja. Deep scratches had scarred the floor. Pitääkö mun työntää näitä laatikoita pois tästä? Nyt sitten. Täällä on vielä 1 laatikko. Mun huolettaa, että mun ei sitä tarvii. Pitääkö mun ottaa sekin jonnekin? Tehdään sellainen käsittämätön laatikko jana tänne jonnekin. So many boxes. Pystynkö mä? Näin en pysty tutkimaan. Tähän tuli jotenkin nyt outo kuvakulma kyllä. Siinäkin on laatikko. Siis miten näitä laatikoita on näin perkeleesti? Nämähän kaikki nyt on selkeästi jotain, mitä pitää jostain työntää jonnekin. Sitten on vähän tällainen niin out of place myös, niin kuin, että miksi täällä olisi näin paljon laatikoita. Puisia laatikoita. Hämmentävä. Mä jätän tän tähän kuitenkin tän laatikon. Musta tuntuu, että se on hyvä. Sitten mä menen häplään, että saako tässä kaapissa jotain. Ei. Joo, pahiksella selkeästi muutto menossa. Siis mä nyt koitan ottaa tän laatikon. Siirrän sen tänne perälle. Hyvä George. Sitten mä kiipeen, koska tässä on joku tällainen scratchimarkit tässä maassa, niin jos mä koitan ottaa ton laatikon tosta alta pois. Jos mä kiipeen tänne vielä päälle ja mä siirrän sitä kokonaan. Noin. Siellä on joku trapdoor tai jotain vastaavaa, vai mitä siellä oikein? Kattokaa, siellä on jotain. What is this? The trap door was set flush into the floor. Kova. Niin myös se saatana The ladder tunnus. led down into a well-lit passage. It looked like Bruno could be right. Jokseenkin pelottava. En päästä tonne. Täällä oli yhtäkkiä tällainen mystinen. Tällainen mystinen oli täällä yhtäkkiä. Perustunneli aina teattereiden alapuolella. Dramaattinen jotenkin tää kuvakulma nyt tässä yhtäkkiä. Halo? Even more boxes. Noita ei onneksi pysty liikuttaa kuitenkaan. It was some kind of ancient boiler. Ancient It was like something from a horror movie. Jep. I half expected to hear screams coming from inside. Horror movie. Mä menen tänne ylemmäs. Nyt mua ei kiinnostaa mikä tuo ovi tossa on. Mä en ehkä mene tänne ylemmäs vielä. Mä ajattelin, että tuo ovi on se mihin pitää mennä ja sit mä menen käymään täällä. The door looked sturdy. Logical Insanitelle kans 3D, There was George. nothing behind the door, or my ear problem was back. Jep, katoppas. 3D George, on se kome. Just sellainen, mitä mä kuvittelin sen 2D. Either the door was stuck, or it was just locked.
Tällä ei pysty tekemään mitään. Terveydeksi. Voinko mä laittaa Brunon bokserit siihen? Kun me laitetaan putki. Voinko me tällä putkella tehdä jotain? That wasn't such a good Ei idea. On. Nicole on totta kai saanut myös 3D-käsittelyä. Nicole oli hirveät muodot yhtäkkiä tullut. Hey, they got a show. It was some kind of a rehearsal. Ei As se a oo. one-time director of the Idaho Players, I was no stranger to the thespian arts. Hei se Where George ei is oo. it? Se We ei oo must have näytös. the location. Se ei oo I näytös. tell you, I don't know. Ah! Let me do this properly. Et sä laittaa jotain vanhoja I know I popcorneja. can break As you wish, Petra. I'm not scared of you, you bunch of thugs. Bravo. Ooh! Senior Cicero, sir. Sorry to bother you. Yes, what is it now? We got a little problem downstairs. Do be precise, Flap. What kind of a problem? An intruder problem. A guy's getting killed problem. Ah, just as I was getting comfortable. Cesaro! This was no rehearsal. And the girl giving the Oscar performance was my old friend Nico. This is very tiresome. You Tuo will stay George on se here, kyllä melkoinen. Scallard. Don't try anything. Some hope. What do you think I'm going to do? Ask the audience for help? Flap, you watch her like a hawk. Like a hawk, Senior Cicero. The name is Cesaro. Senor Cesaro. Do try and make an effort, Flap, or I shall have to kill you too. Kovaa. Eli meidän ilmeisesti pitäisi pelastaa Niko nyt tästä tilanteesta. Mutta se, että siellä on Flap. Siellä on Flap haasteen. Mä otan tähän kohti tallennuksen. No, maailman nopein tallennus. Siis mä edelleenkään mä en pääse oikeesti yli tosta, että miten vittu tää peli tallentaa näin nopeeta. Täällä on jotain juttuja, mitä nää? The panel controlled the sound. Okei. Okay. Nico really needed my help. Voinko mä häblää niitä? Tää on kans joku. It was a panel to control the sound for the theater. I needed to find a way to help Nico. Jos mä koitan nyt. Sound equipment controls. But their days were over. Someone had torn them to bits. I needed to find a way to help Nico. George oli ihan ok tilanteen kanssa, kunnes selvisi, että lyötävänä olikin Nico. Ei musta tuntuu, että se oli ihan ok niin kauan tilanteen kanssa, kun se tajusi, että se ei olekaan näytelmäharjoittelu, vaan että se on ihan oikea tilanne. This panel was also broken. Ja näytelmässä ei Deliberately, lyödä too. oikeasti ketään. Okei, mä hiivin tonne. Pääsenkö mä tänne? Mä en tiedä vittu yhtään. Tää on se aula. Joo. Joo, ei ollut painitreenit nämä treenit kyllä ollenkaan. Tässä on... It looked like a disposable cup. Mä otan sen. It had been crushed. Koska seikkailupelin logiikka. Me saatamme tarvita sitä johonkin. Maybe there was some cash still inside. Well, the drawer was jammed, so I guess not. Unlucky. It was locked and wouldn't open. Mitäs täältä sitten? Damn. Just my luck. No soda. Musta tuntuu, että Trying broken machines wasn't gonna help Nico. muutenkaan ehkä tällainen niinku vanha hylätty teatteri, että vaikka siellä olisikin limsaa, niin mä tiedän, onko se hirveän niinku, onko se hyvää hirveän tässä vaiheessa. Dust and Weevils. My favorite theater snack. I was wasting time when I should have been helping Nico. Toisaalta sä nyt söit jotain vanhoja Popcorn buckets lattialta lay löytynyt strewn across the popcornia. counter and floor. Normally I was prepared to kill for popcorn, but this didn't look too appetizing. Voinko mä ottaa sen kupia täällä kuitenkin? I didn't want to take one with me. Ei sit. Jos olisi sellainen dyynin kuppi, niin sit se olisi ottanut sen mukaan. Okei. Okay. Mä haluaisin sellaisen kuvakulman, että mä näen tavallaan just täällä. Okei. Okay. Mehän päästäis ehkä täältä. Ja mä nyt varmuuden vuoksi hiivin. Mä en tiedä tarviiko hiipiä.
Flap ei vaikuta ehkä ihan silleen niin kuin terävämmältä kärjeltä tässä niiden tiimissä, mutta ei sitä koskaan tiedä. Täältä pääsee ylös ja täältä pääsee lavalle. Mä otan tähän uuden tallenne. I couldn't risk going on stage while the thug was still there. Okei. He'd hear me before I moved an inch. Ehkä me mennään tänne ylös. Up here. Whoa! The gangways were dangerous. They'd fallen away in places. It was a long way down. Voidaanko me hypätä täältä sen kimppuun? Sehän olisi melko. Tähän tulee jotain tasapaino. Onko tässä... Tässä ei tai... Onko tässä joku... Nyt on kuvakulmassa. Ihan se näyttää, että siinä olisi joku tonnen tukijuttu, mutta ei siinä taida olla. Ei siinä taida olla. Musta tuntuu, että me joudutaan vähänkään niin balansoimaan jossain. Täällä on kans. Siinä on mikä tää on? The rope held up the lighting rig. Okei. Otan siitä kiinni. The lighting rig lowered part of the way, but then jammed fast. Ahaa! Kato, me päästään tähän. Päästään tänne. Hyvä George. Ja nyt me tiputetaan Nikon päälle samalla täältä joku tänne kunnon rigi. Rigi niskaan. Tolla ei voi tehdä mitään. Täällä, katso, täällä on siis säkkejä. Näitä säkkejähän me tiputetaan totta kai. Kun näähän tippuu just Nikon päälle. Hanging from the rigging was a sandbag, which acted as a counterweight. Mun tekis mieli koittaa, mä otan tähän tallennuksen kanssa, että jos me jostain syystä, en tiedä miksi. I knew this would get his attention. Okei. Mä ajattelin, että mä olisin ite saanut. Ja nyt mä tiputan sen päälle. Se olisi kyllä kuollut. Well. Nicole Collard, tied to a chair, needing to be rescued. Again. George! Don't just stand there. Untie me! You know, this is becoming a habit. Maybe you should seek help. Okay. Come on! Hurry! Jeez, these knots are tight. Aha! Got it. Seriously, are you all right? Yeah, I'm fine. And it is good to see Flap you. taisi kuolla kyllä. Your timing's perfect. It always was. So, how's Idaho, George? Same as ever. It's a great vacation state. You ought to visit sometime. Got any friends who'd put me up? I could put a word in for you. You're a real sport. Why the sudden interest in theater? I'm on the trail of a guy who killed one of my clients. A man called Cesaro. That's the maniac who captured me. Joo, se on aika I know. elottoman I was näköisenä watching tossa from the kyllä. stalls. Musta Thought tuntuu, you että se were on pretty good, by the kuollut. way. Thanks. I wasn't looking forward to the next scene, though. Yeah, those guys, they got their own special twist on the word corpse. So tell me about Cesaro. Cesaro connects back Onko to the tää nyt Neo-Templars. se oikea hetki ja paikka? Surprise. That explains idiot guy over there. So why are you here? The blonde. She killed the guy I was due to interview. Tracking her down brought me here. We're working on the same case. Now that's amazing. Only if you believe in coincidence. Do you? No. Me neither. Come on, George. We can't sit around here all day. Nice. Mä mietin kanssa, että tolleen niinku... Aha, se alkoikin tässä heti suoraan tällä. Seeing Nico again was a strange experience. She was more beautiful than I remembered. Not that I would have dared tell her so. Hyvä, kovaa. It was one heck of a shot, but I guess the cleaners wouldn't be too pleased. Voidaanko tutkia Flappia? Nice to see someone else with a headache for a change. I knew the guy all right. Nyt jos se He used to sukeltaa work for tosta. the Grand Master. Flap, they called him. Last time I'd seen him, he was falling from an express train in Scotland. Just too butt ugly to die, I guess. Se rupeat penkoon, se näyttää siltä, että se tiipäkää Flappia, jos se nyt niinku kyykistyy tästä. Ja kyllä. Flap believed in traveling light,
just his IQ and his gun. Me, I just put faith in the old Suoraan IQ. sukelsi. Kerro vielä, kato. Flap had nothing I Okay, wanted, least of all fashion sense. Oi voi. Oi Josh. Josh sua. Nico, Yes, George? I wonder if you could help me out. It depends on what you want. Sen susta. So, Nico, you still a reporter? Not according to my editor. Well, what happened? You get fired? No, I quit first. Petra. So why did the blonde kill the guy you were interviewing? He was trying to contact me. Said he had information about all this weird meteorological stuff going on. Said the world was going to end. Kova. Joo, Flappy olisi toivonut, että se oli Niko, joka tiipäkäs, mutta ei, se oli George, joka löi posket, nenäsen poskien väliin tosta tolle ovelasta. Oho! Tämä on pieni... Mikä tätä vaivaa tätä alusta? Vähän tälleen pomppii. Vähän pomppii tällä. It was an old stage light burning brightly. Se on kuuma, eikö? Ah! Jep. Damn, that's hot. Me käytetään What an boksereita. incredibly dumbass thing to do. Jos me tarvitaan niin me käytetään boksereita. Senhän takia meillä on ne bokserit mukana. That wouldn't work here. Aha, okei. Mä yritin kuitenkin. Mitä me tehdään tuolla kupilla? Paper cup. There wasn't a reason to try that. Miksi mä muuten haluaisin edes ton lampun tuosta? Mä nyt olettaisin, että me ehkä Joo, nyt pitää lopettaa. Lopettaa boksereiden haisteluja. Oikeasti keskittyä tähän, mikä meillä on niin sanotusti käsillämme tässä. Siinä on tuo hissi. Miksi me tehtäisiin sille mitään? Tää on taas laatikko, mitä onneksi ei tarvitse työntää siirrellä. Ollaan sitä tehty jo jonkin aikaa. Siinä on jotain. I'd found a box of theatrical grease paints. Grease The sight paints. transported me back to another day in Paris. A peaceful cafe and a clown. And boy, Ja did I hate clowns. Logistille kanssa oikein loistava. Oikein I loistava. stuck my hand into the box and grabbed a stick. Bestheimer's number 7, white. What a lucky guess. Eli me saatiin sieltä nyt joku... Grease paintti. Voidaanko hyödyntää sitä johonkin? Mitä meidän notepädi muuten sanoo? Mennään eteenpäin. Okei. Susaro has captured Nico, must help. Okay. After Death Grandmaster, Susaro took over the Neon Templars. Glastonbury's power focus like a Congo. Susaro is in Paris. Joo. Blonde woman Petra killed Nico's contact. He had information about the current weird weather patterns. Rescued Nico, but still need to discover Susaro's plans in the theater. Is it connected to the disturbance downstairs? The Tag Guardian Nico was called Flap. Once worked for Grandmaster. Okei, eli siinä ei mitään sen kummempaa. Tässähän, tää nyt on selkeästi niinku, niin. Mutta tähän vie vaan I tuohon wondered lavalle. what the button was for. Onko tässä mitään hyötyä? Wow. Mitäs mä menen tänne? Ja me noustaan nyt siihen lavalle, eikö nyt? Mikähän vittu tämän pointti on? Ja nyt me ei päästä tavallaan niinku alas tästä. Alas tästä muuten. Tuolta me ei päästä, me kiertään ton. Ja hyvin hei pääsis pyhi sinne kanssa myös. Kiitoksia. Onko jotain ihmeellistä erikoista suunnitteilla? Tänne alle me ei... Hänmentävä juttu. Mä en tiedä, onko tuossa nyt sinänsä mitään sellaista, niinku, mitä meidän pitäisi tehdä, mutta täällä on jotain asioita. It was an old wooden door. Onko sillä mitään takana actioni? There was nothing behind the door, or my ear problem was back. Mennään katsomaan.
Tää on ilmeisesti vanha makeup room. Siinähän on It was just viigi. a wig mannequin. Voinko mä ottaa se vigi itselle? Saadais Georgista brunetti. Siinä oli joku siinä. The drawers in the dresser were empty. They looked as if they'd been emptied years ago. Sitten joku kassakaappi. Tucked under the counter was a safe. There was no dust on it. It was still in use. The rotting floor had begun to buckle under the weight. Damn! The safe was locked. But on reflection, that was hardly a surprise. Some kind of play script, in French. This wasn't the time to stop and read. The drawers in the dresser were empty. Tässäkään ei sit mitään muuta ole. Tuolla pöydällä ei sekään mitään sellaista. Eli me tarvittaisiin tonne ilmestynyt koodi. Mä en tiedä minkä takia tai tavallaan, että mikä juttu. Kai sillä on tärkeää. Jos se on edelleen käytössä, niin voisin kuvitella, että se on sitten noitten niinku pahisten käytössä. Onko sulla mitään uutta? Nico, Yes, George? Yes, George. Theatrical grease paint. take a look at this, Nico. I found it under the stage. Face paints. Well done, George. Shall I paint your face like a tiger, or maybe even a cute little bear? Some other time, I think, Nico. Sanoiko se mitään muuta? Do you want this grease paint, Nico? No thanks, George. I already carry my own makeup. You keep it. Safe. The safe back there has recently been used, and it's locked. If it's important enough for Cesaro to keep in a safe. Exactly. Okei. Okay. Eli tänne me tarvitaan nyt sitten joku koodin poikana tai jotain. Mun jäi tuo lattialuukku mietityttää, että mikä siinä on niin se funktio. Se varmasti selviää meille jossain vaiheessa, mutta täällä ei ole mitään muuta. Ei ole mitään muuta täällä. Mikä tää on? The old wooden door matched the building. Siis ovi. Mikä tässä on muka ovi? Häh? Eikö on se ovi? Kato se seinä. Super hämmentävä. Se oli aika leveä ovi. Se oli aika helvetin leveä ovi. Siksi se hämmensi. What the fuck? Stay away from me! I mean it! What the hell's up with this guy? Don't come in here! Stay away! Ah! Somebody has put the fear of God into him. Somebody or something. And you know what? He's safe in there. And the thing is out here. Oh god. Eli musta tuntuu, että mä otan tähän tallennuksen, ettei vaan käy mitään hassua. Voinko mennä häblään sitä ovea? The crazed guard had barricaded himself behind the door. I could hear muttering through the door. Someone was in there, pacing the room and talking to himself. Mitäs mä avaan sen? I wondered if I should investigate. Then again, maybe not. Okei, ei sit. Ajattelin. Mä en ole varma, onko tässä sellaisia niinku kuoleman mahdollisuuksia. Tai ykkösessä ja kakkosessa oli. There was nothing special about this door. No mene sitä. En meekään. Locked. Niinpä tiedän. Maybe from the other side? Aina ne on lukossa. Siinä on... päästäänkö me tän? Ei. Siis tässä on selkeä joku tällainen... Tää. Hämmentävä. Mikä tää on? Ei sekään mikään. Tää jatkuu tänne. Täällä kuuluu tällaista napostelta. The wooden door looked old. Tällaista narinaa. Siis on mitä? Se on... It was the fuse box for the theater. It looked very old and very dangerous. It looked like a couple of the fuses had blown. There was only one fuse remaining. Ja me ei saada sitä itselle, okei. Okei. Siinä on tikakset. Mitä mä teen niillä? A very old ladder. Judging by the woodworm, a very dangerous one too. Trying to use that thing would be suicidal. Ehkä vähän yliampuvaa, mutta toisaalta. Ja sinne menee kuin toinen ovi. Täällä ei ole mitään. Täällä hyllyssä ei ole mitään. Siinä on Nicole vaan eessä. Tässä on joku tällainen. The support strut was wedged between the floor and the ceiling.
It was holding up the floor of the room above. I guessed the strut was supporting the safe in the room above. Okei, mitäs me vetään tää pois? I guessed the strut was supporting the safe in the room above. Hyvä The yuri. strut wouldn't budge. The friction from the floor was too great. Hei, toimiko jos me laitetaan grease paintti? Sehän siis, eihän se nyt toimi. Eihän se voi, mutta siis eikö grease ole kuitenkin rasvaa? Kattokaa. Hei, nyt mä muuten tiedän. Ehkä. Mä nyt koitan toimiiko tää, mutta mulla on hunch. The grease paint was too old and hard to work in Joo. the gap. If Aivan. only I had a liquid lubricant. Aivan. Ja musta tuntuu, että me tehdään nyt sillä tavalla, että me otetaan tämä ja me laitetaan se tänne kuppiin. Joo, liian vanha ja kova. Se on just näin. Mut sit meidän pitäisi jossain saada sulatettua tää. Ja siihen meillä taas ei oo välineet. Meillä on bokserit. I'd placed the grease paint in the old cup. Tuli tuonne voittaja fanfaarit tohon, mutta meidän täytyy jostain saada jotain, millä me voidaan sulattaa se. Se olkoon tietenkin. Locked. Maybe from the other side? Joten mennäänpä tän katsoinko täällä jossain muualla. Jossain muualla jotain. Eikö tuo ovi ole tää ovi vaan? Nope, not that way. Eli se on pääsemättömissä. What the fuck? Oh my god, George! Look at this! Is that really necessary? His chest has been just burned away. I've seen dead bodies before, but this guy's a real award winner. Ugh. Ooh, looks like he had chicken for lunch. Whatever could have caused this, George? You've never eaten in an English restaurant? Seriously. I don't know. I'm a lawyer, not a pathologist. Kuka tää on? Mitä se on tapahtunut? The body had been badly mutilated. Se näkyy tuossa there, joo. Ugh. I can't believe I'm gonna do this. As I searched his pockets, I could swear he was watching me, but someone else had beaten me to it. All I found was an empty card holder. Empty card holder. Saatiinko me se itelle kuitenkin sitten? Ei. Me The ei rod had been thrown off the inventor's machine in the explosion. okay. Mutta täällä kun kortinlukija. It looked like a card reader, but without buttons or a keypad. I wondered why it had been installed. It's all over, the door's locked. Sitten kun tänne valtava. These doors weren't part of the original building. Ei kyllä They were ole. obviously intended to keep people out. Siis mikä helvetti ton on polttanut? I could see no way to open the door. I was willing to bet the card reader would open it. Mhm. All I had to do was find a card. Voidaanko me käyttää niin ei voida käyttää. Mä voin koittaa sen ID-karttia laittaa. That wasn't such a good Ei idea. todellakaan ollut hyvä idea tää idea. Mä juttelin Nikolle. Niko, hei. Nico? Yes, George? Support strut. I think the support strut is holding up the safe from underneath. Well, it was sagging through the floorboards. Maybe there's more than one way to crack a safe. I think the support strut is holding up the safe from underneath. Well, it was sagging through the okay. floorboards. Maybe Tää on there's vähän more helpompi, kun than näitä ei one pysty way to crack skippaamaan a safe. näitä tekstejä tässä ollenkaan. Mä ajattelin, että se sanoi jotain muuta siitä vielä, mutta ei. Eli tonne me tarjotaan korttia, sitten on tää valtava ovi. Sitten on se tyyppi, joka ammuskelee siellä menemään. Sitten on tosiaan tuo, minne meidän täytyy käydä tekemässä jotain. Täällä ei ollut mitään muuta. Tuo ovi oli lukossa. Tuo ammuskelee tuolla. Takas ylös. Takas ylös. Eli meidän nyt varmasti sellainen niin kuin tällä hetkellä sellainen number one juttu olisi se, että meidän pitäisi saada sulatettua tuo meidän hissiä, tuo vaivaa mua edelleen. Käytiinkö me katsoa, onko täällä mitään ihmeellistä? Täällä on ovi kanssa. Mihin tää vie? Sanoi George. Solukos.
That door wasn't going to open. Minkä takia pitää laittaa ovia, jos ne ovet ei aukea? Siis just joku Silent Hill on loistava esimerkki siitä, että se on 800 ovea, mistä 4 saa auki. Jeesukselle kanssa oikein loistava. Nope, not that way. Oikein loistava. Se jotenkin vähän turhauttaa se, että eikö se voi olla vaan seinä sitten? Se pitäisi olla tällainen tiisi ovi. Niin kuin, hei. Niin kuin tääkin oli ihan turha juttu. Ihan turha. Miksi tänne pitää päästä, jos ei täällä ole mitään, mihin pääsee? Tänne ei myöskään pääse. Ei. Okei. Nostanpa ylös takas tänne. Mitä sinne Jeesuksen perjantaihin kuuluu? Päästään... Onko se boileri? Hei, boiler. Sehän muuten täällä, eikö se ole siis... There was no point in coming all this way for nothing. Niin? I had to know why this place was so important. Niin, mutta mene siinä se on se boiler siellä alhaalla. Ei se halua mennä, okei. Yri on polttanut aiemmin kätensä siinä lampussa. Totta, hei. Briljantti, nerokas. Totta. Eli me mennään sinne lampulle, että se kuumentaa sen vahan. Unohdin sen ihan täysin. Totta. Tää oli hyvä kooli sieltä. Saman tien bänniä backseatista. Mut hyvä kooli se oli. Pistään se sinne tää. Kattokaa ja näin. The stage light was hot enough to melt the paint. Yrjö. Mutta eikö George oo yrjö? As the grease paint melted, the smell of burning fat stung my nose. But at least it worked. Okei, sitten me saadaan tuo. No way was I touching those lights again. Se on mulla jo tässä, okei. Mut asia, mitä mä en ymmärrä noista nimistä, on se siis Dick. Mut mikä, se, Miksi Richard? niin Richard, minkä takia Richard on Dick? Silleen niinku, että eihän siinä ole mitään logiikkaa. Eli siis Richard ei, jos jonkun nimi on Richard, niin sen sellainen yleinen lempinimi on Dick. Ja mä en vaan niinku ymmärrä, että miksi. Miksi näin? Meillä maailman leveämpää ovea. Kiitos Jeetteri, kiitos. Nopeat sieltä Tsatsikin seasta. Nopeat bänäykset. Okei, sit mennään työntämään tää. Herätyskello ei tajunnut aamulla, että on pyhä, niin heräsi joka 5.45. Kotona on rentoillut koko päivä ja herkuttelu. Huomenna Kuopion kummipojan morjesta. Nice. Täällä vähän silleen samantyyppinen, että kans. Toki kello herätti, mutta olin itsekin jo vähän niinku hereillä. Tuossa joskus 7 aikoihin. Ei nyt ihan noin aikaisin. Samasta syystä, miksi Robertista tulee Bob. No joo, toki. Mutta siinäkin kuitenkin on niinku se niinku... Se on jo niinku Ob. Robert, niin siinä on se Ob ja Bob. Et siinä on jotain logiikkaa. Mutta sitten, no en mä tiedä, onhan niinku Richard ja sitten on Rick. Ja sitten on niinku Dick. No ei edes kummassakaan mitään järkeä. Aivan typeriä. Pistää tämä Melted Grease Paintti tänne. Ja Jesus päräyttää sieltä Herran Jumala 10 pommin. Käsittämätön. Teikäläisen 83. tällä kanavalla. Iso kiitos hei 10. Tervetuloa teille kaikille mukaan pussipääperheeseen. Huge, ihan käsittämätön. Tuliko meillä alertti olleen? Ja hyvää pääsiäistä sinne kanssa. Kiitoksia paljon. Arvostan suuresti. Mä annan vielä tällaisen legendaarisen perunan tässä vaiheessa. Tuliko meillä ruutualertti ollenkaan? Mä katsoin, että ehkä se vilahti sieltä ohi sitten. Uskomaton tilanne, etten sanoi. Lyödään melted greasit tänne I hope the melted grease paint would work as a lubricant. Ja sitten lähdetään työntämään tota. Lähdetään työntämään tätä ja toivotaan, että tästä on jotain hyötyä. Tarvitaan Nikola. Even with the added grease, I still couldn't shift it on my own. Me teen näin ja näin. Hey Nico, can you give me a hand here for a second? Tuli, okei, Of se meni course, multa ohi George. vasta ihan täysin. What do you want me to do? Help me pull this strut away from the ceiling. That's pretty dangerous, George. Just trust me, okay? Niin, trust Very me. well. Aina pitää tulla haastelemaan senkin Niko. Kato. Sitten tulee kassakaappi niskaan sieltä. Oho! Sieltä löytyy joku rare aare, mikä ei heilahtanut ollenkaan. Oh, God! That's one way to crack a safe. Ja sit siellä on You toinen didn't kortti. say you were trying to crack my skull, too. Just the usual slight miscalculation. Näinpä. You know me, Nico. Näinpä. You wouldn't be you without it. Jotenkin tuttu putkiääni, joo. Musta tuntuu, että mä oon ite käyttänyt tota ääntä myös jossain audiokirjastosta ladanneena.
Mä oon ihan varma siitä. Nico seemed to be upset that I'd nearly killed her. But heck, look on the bright side. The safe had sprung open when it hit the floor. Jep. Kato, There were mitä two toi- things inside, a key card and some kind of amazing artifact. It had been hewn from stone. Strange crystals were embedded within it. My God! Nico, look at this! Siis musta tuntuu, että noin isosta What is putkesta it? ei lähde. Whatever it Putki is, on, mutta Cesaro tollasesta, must think niin it's ei lähde important. noin tuollaista pienen putken kilinääntä kyllä. Vähän järeempi ehkä. Okei. Onko se vielä jotain? Nico? Yes, George? Kittelinkin sulla vahingossa. Crystal Covered Artifact. So what do you think this thing is? I have no idea. Telephone to the spirit world? Want to speak to Elvis? Tell him I'll call him later. Joo. Eikä se ole näin. The oddly shaped artifact was encrusted with blue crystals. Ja sit saatiin tää Security Swipe-kardi. It was a swipe card for a security lock. George voisi rauhoittaa noiden vitsien It kanssa. felt good to see Nico again. Se on tässä ollut kyllä aika aktiivinen noiden kanssa, ihan silleen niin kuin, to be honest, vaikka itsekin tykkään Georgeista. Tää en tiedä tykkääksä, mutta itse tykkään Georgeista tosi paljon, mutta se on ollut kyllä aika aggressiivinen noiden läppien kanssa tässä kolmosessa. Siinä ykkösessä ja kakkosessa oli vähän sellaista niin kuin, tiettyä hillintää niissä. Mä otan tähän tallennuksen, ettei vaan käy mitään. Maailman nopein tallennus. Mä edelläkään ymmärrä tota. Miten se voi olla nopea? Sitten käytän tätä korttia. Hey Nico, an elevator. Joo, kysymättä ollenkaan se vaan meni sinne. Mua vähän askarruttaa se. We've a choice of down or down. You know, I've missed you. I've missed you too. Well, that's settled then. Shall we go? Kyllä joku noista osuu ihan hyvin, mutta tuohan on vähän sellaisen. Edelleen muista meillä tässä kolmosessa niin Niko vaikuttaa vähän ilkeämmältä, mitä aikaisemmin. Georgeissa on omaa sellaista hurmaavaa itse. Onko nämä nyt ne nappulat? Pressing the button would take Yrjössä. us back up to the theater. Mä mietin, että onko tässä joku sellainen, että täytyy pidätellä tuota hissiä niin kuin kakkosessa kanssa. Ettei vaan kukaan pääse yllättämään meitä. Ehkä ei ole. Kylmä dramaattinen, pelottava musiikki tässä yhtä. Look at this, Nico. What is it, George? It's some sort of symbol carved into the stone. They must have found it when they excavated this tunnel. It looks like forked lightning. I wonder what it means. Beats me. It was beautifully carved. It'd look great in my apartment. Ja nyt jos katse vasempaan, George, niin siellä on tuollainen valtava, valtava kuin tuollainen The käärme. stone looked heavy. I certainly wasn't going to pick it up. Käärmesetti. My God! Holy shit. Bruno was right. Oh, George, it's beautiful. Who could have built something like this? More to the point, what's it for? There's a bridge out to the center. Ja sit tässä ehkä Let's go tavallaan niin kuin... Olihan niinku Broken Sword ykkösessä ja kakkosessakin joo niinku yliluonnollisia juttuja. Mutta sit jotenkin ehkä tavallaan se, että kuinka nopeeta tää kolmonen eskaloituu tällaiseksi, että me nyt ollaan jossain raunioissa, missä on tällaiset valtavat sähköenergiat ja joku outo rakennelma, käärmerakennelma ja sit vaan niinku asioita leijuu siinä keskellä. Että tää menee hyvin nopeata, hyvin tällaiseksi niinku yliluonnolliseksi. Ja kun mä en sit taas tiedä, että onko se taas tavallaan ehkä sen niin kuin kolmannen ulottuvuuden juttu, että koska on nyt 3D-peli, niin täytyy tehdä tällaisia 3D-alueita, mitkä niin kuin on huomattavasti heti tällaisia. Koska eihän niin, en mä tiedä. 2D:ssä tai tuossa aikaisemmin, niin ne sellaiset yliluonnolliset tuli aika lailla niin kuin sen loppupuolella käytännössä tuli muutamia sellaisia asioita, mutta tähän niin kuin heti tarjoaa George! tällaisen jonkun. Look at that. Some kind of column of energy. Dragon power? Look inside. Looks like a stone of some sort. Wow.
held in place for thousands of years. Whoa! What the hell? Nico, did you see that? I did, George, but I don't believe it. Bizarre. It likes you, George. Kova. Kova. At first glance, it looked like a column of plasma. But when I looked closer, it seemed that there was something trapped inside. The surface looked dangerous. Saadaanko mehän tällaisena vai? Ilmeisesti. George, what just happened? It was solid a moment ago. I don't know. It's weird. What did you take? Just looks like a flat slab of rock with some kind of symbol like an omega on it. So what's a slab of rock doing inside a column of strange power? And why couldn't I get it? Beats me. Charisma? Watch it, fella. Eli me saatiin sieltä Omega Stone. The stone had an omega symbol on its surface. Voinko mä ton laittaa niin kun... It was a swipe card for a security lock. Jos mä otan ton ja... Ei. Jos mä käytän tota ton. No way was I doing that. Pitääkö me vaan lähteä pois täältä? Lähteä pois täältä. Yes, George? Jotkut pelit pakottaa tallentaessa jonkun latausrun tai ikonin pyörimään hetkeksi aikaa, että pelaaja voi paremmin luottaa siihen. Niin se on, joo. Koska kyllähän tossa itälläkin oli kun ekan kerran tallensi tässä pelissä, niin oli silleen, että onko tää tallentanut, koska Noin. Se oli tallennus. Niin kieltämä ihan hyvä pointti, joo. Vuosi sitten pelalit Scratchesin Tube. Siitä osattiin kyllä hemmetin hyvin se tunnelman luonto. Koko pelissä ei tapahtunut mitään, mutta se oli ihan uskomattoman pelottava. Okei. What the heck was that? What's going on? Those guys are terrified. Mitä se on? It's only one man. Why are they running? Se on saatana velho. George, quickly. Someone is coming up in the elevator. Oh no, it's Cesaro. Got his girlfriend too. Nico, we don't have time to get past the elevator. Find somewhere to hide. Niin, se meni siinä. Pitääkö munkin mennä sinne? Fuck. Joo. Ho! Okei, ei kerran näkee. What is he doing here? How did he get past all the guards? Vai kerkesikö näkee? The men are weak. They don't understand what is at stake. Wait here a moment. We shall see what happens next. Voinko mä liikun vähän tänne päin. Tähän Nikon suuntaan. Ja mulla tulee vähän Cesaron kanssa mieleen. Niin pitäisikö mun nousta täältä ylös ja silleen niinku... Tavallaan lähteä? Petra, there they are. Ei vissi. Kill them. Oho. Quick, George, this way. Tuo ei kyllä ole mikään ammattilainen tuossa. Se piti olla joku... Fuck, sulle perässä. Ja karkuu. Se piti olla joku ammattimurhaa ja palkkatappaa. Ja sillä on vittu revolveri tyhjänä koko ajan. Ja muutenkin se, että se käyttää vittu magnumia jossain salamurhaamiseen. Ja... Not fast enough, Blondie. Damn you! Viime hetken girl. Ekaa kertaa revolveri kädessä, jep. Vähän tällaista amatöörimäistä meininkiä kyllä. George, I'll hold the doors to stop the elevator going back down. See if you can find another way of keeping the doors open. Voinko mä laittaa tän ruumiin raahata siihen? En vissi. Oisko täällä joku laatikko jossain? Parasta ikinä. Mä otan tallennuksen, ettei tässä vaan käy mitään. Ettei vaan tästä käy mitään. Päästäänkö me tänne vieläkään? The door had been locked. He wasn't letting anybody in. Kuten ei voinut laittaa verotuksella, jäänyt ostamat. Jep, sama kuin 4.7 eilen kanssa. Sama homma. Either the door was stuck, or it was just locked. Ei täällä on mitään. Siellä revolverin noissa konnahommissa on hyvä, että jäisi hylsyä. Kun ei jää hylsyä lojumaan, mutta ei siltä varmaan hirveän väliä, kun on jossain evil lair-tyyppisessä asetelmassa. Ja faktahan on se, että
että kun se tässä pelin alussa teki siis murhan, nimenomaan, meillähän on se, voinko mä sen putken tunkea tänne jonnekin? Sehän nyt vaikuttaa sellaista turhalta, tai no bokserit. There wasn't a reason to try that. Ei sitten. Mä mietin, että eikö ton ruumiin voi siirtää. Niin, sehän alkuun, kun se teki murhan tuolla revolverilla, mutta sieltä oli hylsy kuitenkin rikospaikalla. Eli silver coin jonnekin The väliin. ID card belonged to the dead inventor, Cholmondeley. Joo, Cholmondeley. Voinko mä laittaa ton vitun kolikon sinne jonnekin? I had no reason to try that. Mitä sä tarvit tähän? I wasn't going to swap places with Nico. I needed to find a way to get us both out of there safely. Eli se oli ilmeisesti ottanut sieltä yhden hylsyn ja jättänyt sinne maahan. Ota boxer. That wouldn't work here. Ota pullona vai? I Kyllä! knew Harry wouldn't mind me using his bottle opener like this. Okay, Nico, you can let go. Yes! Good thinking, George. Yes. Lähdetään helvettiin täältä. Let's get the fuck out of here. Joo, vain rautainen ammattilainen lavastaa itsensä. Tiedätkö vähän haastetta? Se, että sä oot niin kova. Mua nyt jäi vaivaa, mikä juttu tää on? Minkä takia me ei päästä tänne? The door had been locked. He wasn't letting anybody in. Harmillinen tilanne. Lähdetäänkö me nyt vaan helvettiin täältä sitten? Flappi on vielä tajuttomana ja... Vai onko? Toivon mukaan olisi. Musta tuntuu, että tämä hissin funktio, sit, joka nyt on kadonnut täältä jonnekin, se on täällä. Tämä hissin funktio on vaan siis tavallaan niinku nopeuttaa tätä liikennettä tässä. Tai liikettä, ei nyt liikennettä, mutta se, että sun ei tarvitse aina juosta tonne. Mutta sitten täältä ei kuitenkaan niinku pääse tuolta ylhäältä alas takaisin. En mä tiedä. Ehkä selviää, jos on. Selviää jossain vaiheessa. Hei, flappi on kadonnut, mitä helvettiä. Nyt on paha tilanne. Nyt lähdetään helvettiin. There were guards posted. Fuck. If I went that way, they'd hear me. Jep. Ehkä täällä. There were guards posted. If I went that way, they'd hear me. Eli sit me mennään... Mutta eihän me päästä tänne... Mä pääsen tosta. Mikä tää? Onko tääkin tällainen kuuma lamppu? The old stage light was kicking out a lot of heat. Okay. Revolveri ammattitappaalle 6 shots. That thing carries only 6 shots. The Makarov carries 8. Naked Snakes on juurikin näin. Kratti 27 kuukautta. Iso kiitos, arvostan suuresti. Pidähän se pussi Tämmöstä päässä. täältä taas. Tällaista täältä vaan. Kiitoksia paljon. There Hei. were guards posted. If I went that way, they'd hear me. No mitä persettä? Miten mä pääsen täältä? Mä nyt jotenkin softlockasen. En kuitenkaan. Kun mä en pääse täältä, tiedätkö te minnekään? Ei kun tossahan on tällainen jump over. Noniin. Mitä helvettiä? Niko, tuuppa mukaan. Sä olit jo siinä. Niin me mennään nyt tänne, eikö mennäkin? George, where are you going? We have to get out of here. Trust me, Nico, this way is safer. Niin. And I've got a friend waiting outside. Juurikin näin. Kiitoksia paljon, hei, 27 kuukautta. So, where had Bruno disappeared to? Bruno, Mr. ei. Stobart, isn't it? Yes, that's right. My apologies. Kuka tää on? But I must take the key from you. Ei, tuolta taseri mulle. Vielä slow motionissa. Mut joku tiputti jotain. Joku otti George! jotain. Joku tiputti jotain. Hämmentävä tilanne. Quickly, mademoiselle. We must get him somewhere safe. Mademoiselle. Selvittiin We tästä ehkä. managed to open it. Did they take? They took everything. That is highly inconvenient. Now we must retrieve it. How shall I find them? Do not worry. I know where they will go next. What about this place? Not important. Our work is finished here. This Stobart. He has powers. I know. It is disconcerting. Mitä voimia but sillä not a mukaan? problem. Niin no se Kill pääsi them siitä for sen... me, Petra. Joo, niin. Both of them. With pleasure. Sen sädekehan läpi, mitä Nicole ei päässyt, niin se pääsi itse siitä läpi. Eli ehkä sillä on jotain voimia. Maybe he's the He's chosen. coming round. Ei vittu Andre No Lövinä. joking, please, Andre. It was a big shock. How do you think I felt when you brought him in here?
Ow. Tuo Andre. Slowly, George. I feel like somebody plugged me into the national grid. You are one lucky bunny, George. There's good news and bad news. It usually is. Give me the good news first. When you were attacked, you managed to steal something. Mm-hmm. The bad news? Your attacker stole the crystal artifact and got away. That's not all the bad news. though, Random is it? venytystä. Oh, don't be silly, George. Andre and I are just good friends. Very good friends. Oh, you don't change. No, you. We don't need this, Andre. This is what you grabbed when you fell. Weird. Have you worked out the markings? They are quite baffling us. We should pool our knowledge. You're right, Nico. Let's pool our knowledge. Ensimmäinen knowledge on varmaan se, että Andre Löbinö. Mä juttelen sille heti tai puhun siitä. What have you discovered, Andre? The Voynich manuscript holds the secrets to how this dragon power can be used. But Vernon had only worked out part of it for himself before he was killed. He did find out that the Key of Solomon is crucial to the success of any plan. Joo, se oli Progresson ykkösessä, se oli siellä museostöissä, ja sehän on siis sellainen love interesti, tai Niko on hänen love interest, se on hirveän kiihkoutunut ja rakastunut Nikoon. Ja kakkosessa me saatiin Löbinöltä se oliko se Coyote Stone vai olisiko se ollut Coyote-kivi? Ja joo, mutta edelleen niin taitaa siellä museolla olla hommissa vissiinkin. Ja tässä kolmosessa kanssa nyt ollut mukana lähinnä, koska tässähän tarina alussa siis niin Nikolla ja Georgillahan on vähän sellainen on-off-suhde ollut pitkin tätä pelisarjaa. Niin ilmeisesti kakkosen tapahtumien jälkeen niin se joutui lähteä Yhdysvaltoihin George Idahoon. Ilmeisesti hänen isänsä jotain terveysjuttui. En tiedä menehtykö hänen isänsä, että oliko sitten ihan hautajaiset vai jotain, mutta ilmeisesti kunto huonontunut ja joutui sinne lähteä sitten. Ja neitten suhde sitten sen myötä vähän niinku kuihtui ja ilmeisesti siinä Nicolella ja Andre Löbinöllä taas sitten jotain ehkä siinä sutinaa välissä. En tiedä, mutta näin. Nyt jälleen kohtasimme. Bruno, Mutta sama would you like to Andre, bring mitä these koko guys up to pelissä on speed? No, I don't think so. Yeah, I Tää koko sarjassa siis. recap what you know. Oh, yes, of course. Okei. Yes, where shall I start? Well, tell them about the dragon cult. Ah, yes. The dragon cult was formed by Susaro after death of Grand Master at St. Ninians. He pulled together remnants of Neo-Templars and made them into his own organization. Sounds like he should be thanking you, not trying to kill you. He continues the work started by Grand Master, using what they call dragon energy for his own purposes. This power is about to peak. It runs in cycles, each 12,000 years long. The current cycle is reaching its zenith. Susaro knows where is the Temple of the Dragon. It contains the means to enhance the power build-up, an extraordinary device known as the Armillary. Key of Solomon. What's the Key of Solomon? It's an ancient book that's reputed to hold the wisdom of Solomon. Ah, this is a falsehood. It is an ancient stone device encrusted with crystals. Uh-oh. That's the thing we took from Yep. the safe. Jep. It must have been one of Cesaro's men who stole it back. Or a different group entirely. But who? Who knows? Kissalle kans terkkuja These Jartsa. people don't like paljon rapsua. appearing in the history books. Key of Solomon. What's the purpose of the Key of Solomon? Remember, I told you about the Temple of the Dragon? The main power source. There is a machine there. They call it the Armillary. Once it is running, the key is used to create a huge burst of dragon power. If Cesaro's got the armillary running, why hasn't he used the key already? Why keep it in a safe in Paris? Because you have to use the key at precisely the right moment. There is Minkä just a takia tuo tiny door Niko over tosi the venyttelee ja Yeah, you mean flirttailee kameralle ihan selkeästi? Not the door? I know, it makes no sense. Okay. The window lasts just a few days. Susaro is waiting for that window. Niin, not the door. Window. Niko Collard. What are your thoughts, Nico? I keep thinking about the diagram.
Is it a convergence of ley lines? It's possible, but I have never seen one like it. This could be how Cesaro found the location of the temple. But yes, you are right. Omega Stone. This stone we found at the theater. Yes. I've seen this exact symbol before. My dear George, it is a Greek omega symbol. Miksi You're tuo näyttää bound to have Jeff, seen it tota before. noin, No, I mean Jeff this Goldblumilta? exact same style. Eikö näytä? The Congo, That's right, in the caves. the slot in the wall. Exactly. Eikö vähän Jeff Goldblumin näköinen? Siis varsinkin nuoremman näköinen. Jurassic Park 1 Jeff Goldblum. Jotenkin nuo kulmakarvat ja silmät, se on vähän tuollainen Goldblum. Ja sit se on vaan minä, en mä tiedä. We got a lot of clues, but I think we've still got a way to go. The only solid lead we've got is the artifact and the jungle cave. I think I know where this is heading. You're right. The Congo. Let's go back to Congo. Oh, I wanted to give the Jeep back, but I couldn't find no one to give it back to. Tää on sama So mies. I set up my own taxi company, just to keep busy like. Lucky we found you. Yeah, very lucky. Yep. You wouldn't get any of the locals driving up Kato here. mikä kunno I'll stay here. fashion, Keep an eye tollanen out. turn the meter seikkailu-fashion off, okay? molemmilla. Very funny. Seikkailu-fashion'i Nikolla kyllä, siitä ei päätä. Otetaanpa tähän tallennus tässä vaiheessa. Tähän tallennus lähdetään heti kattelemaan, mikä täällä on tilanne. I tried to get out of here last time, but it was impossible. Kannattaa katsoa jossain Now I vaiheessa can see Jurassic why. Puisto kyllä. Se on siis... Ykkönen on edelleen mun mielestä helkkari hyvää. Se on... Siis mä tykkään niistä kaikista. Mä tykkään myös kolmosesta, vaikka se on vähän sellainen kyseenalainen. Mä ärsyttää kolmosesta tosi paljon ihmiset, mutta siitä huolimatta mä tykkään. Päästäänkö me kiipeämme tätä ylös? Tää oli se, mistä tuli pyllymäkeä. Ei päästä. Ei päästä, ei. Tykkään myös Jurassic Worldista, ja sitten taas Jurassic Worldin jatkossa se oli kans vähän hassu, mutta kyllä mä tykkäsin siitäkin joka tapauksessa. The last person to lock this was probably Cesaro. Any luck? Nope. Sitä ihan uusinta, sitä mä en ole nähnyt. Sitä mä en ole nähnyt. Se pitäisi jossain vaiheessa katsoa. Voinko mä lyödä tämän putken tänne väliin ja vänkäs? Kato! I can't get the rod into the gap between the doors. Fuck. Mutta esimerkiksi siis alkuperäinen Jurassic Park, niin sehän niinku edelleen näyttää perkeleen hyvältä. Se on tosi siisti näköinen. Tiedätkö te, mitä mä ratkaisisin tämän? Mä ratkaisin sen, jos meillä olisi köyttä. The ID card belonged to the dead inventor Cholmondeley. Jos meillä olisi köyttä, Any luck? niin en voi mennä siitä ovesta. Jurassic-peli oli kyllä huikea, se oli hauska peli kyllä. Niin köyttä, niin me laitettaisiin Jepin kiinni. Tai tiedätkö jotain liania tai jotain. Täälläkään missään ei ole vissiin mitään sellaista, että se köynöstä. Peli jumissa heti alkuun. Voinko me jutella tälle virkkumiehelle? You okay, Harry? Sure, mate. Se ei kato mua, miksi se vihaa mua? Se ei tykkää Georgeista yhtään. Nico? Yes, George? Olipa jotenkin innostuneen kuulon. Destinies. This is it, Nico. Chumley's workshop. The Omega door is just Military nyt inside. on Lara Croft, jep. Let's go. Softlock kyllä on löytänyt köyttäpeliä ja kasarut. Nico? Hyvin suunniteltu. Yes, George? Lopeta se venyttely siinä koko ajan. Door. The door over there is fastened tight with a big padlock. If you pull on it now, Joo. Ja sit mä vedän sitä tätä toista. damn it, it still won't budge. Hyvä yritys kuitenkin, hei. Mut jos sä nyt, kun sä vedät I'm sitä... not going to hold on to this all day, George. Voit sä koittaa sitä uudestaan, että jos sä vedät sitä sen verran, sit me saatais se keppi mahtuu sinne väliin. Otanpas uudestaan näin, ja sit on Niko täältä. Näin. Nico, try pulling on the doors, would you? Ja sit me otetaan se keppi. Noin, ja me squeezaan. Pull, Nico, pull. Ihan hiton nerokas. Siis Good tää oli thinking, George. superkova. Not very subtle, but it worked. Hey, lady, saddle costs extra. Jep, se on just näin. Superhyvähän oli tuo puzzle kyllä. Hiton kova puzzle. Hiton kova puzzle. Täällä mä katsoin, tää jotenkin loistaa tuolta, mutta ei se loistanut. Ei se loistanutkaan. So we are back here. Jo 200 IQ kyllä. Fiksu isolla ML. Jep. Juurikin näin. Missä täällä? Se oli eikö se ollut täällä? Täällähän se oli.
Ei nyt mitään tremoreita tässä vaiheessa. Hey! Did you feel that? Some kind of earth tremor, I Kato, think. Shambhala. Sille ei tapahtunut mitään tässä vuosien aikana. Oh, what a smell. On sille vissiin jotain tapahtunut. George, I wouldn't get too close. There's nothing you can do for him now. Voi ei. I do apologize. Shambhala. Eli lyödään se avain tänne. Tohon suuntaan. The stone is the same shape as the slot. M-kirjaimellisesti. Aivan. Mä ajattelin, että se vitsi oli silleen, Hey, että Nico. se on niinku... I think this is some kind fiksu of isolla key. M-llä ja sit kun siinä Something's fiksu-sanassa ei oo Weird, M-ää, huh? niin... A piece of stone from Sounds Paris amazing. opens a secret door in the Congo. You know, this place was built to guard something. Kuka näitä Better watch out for rakentaa traps tällaisia? Sehän on niinku se isoin kysymys, että miten tää mekaniikka toimii, että se lyötti, että se jonkun tollasen kiven johon. Look, Nico. Just what I need. Another dead guy. But how did he get in? We have the only key to the place. Through the roof, I guess. Well, that'll teach him to drop in uninvited. Jep. Mä otan tallon. Koska tää haiskattaa joltain eikö te ansalta. Siellä on piikkejä tulossa. Tuleeko tähän kuin quick time event? George, wait! Huh! Niko pelasti ne. Thanks, Nico. That was a close call. I'm gonna look around and try and find another way across. Okay, but be more careful. Todellakin. Onkaan mä vaan jotenkin niinku hypätä ton. Mitäs mä vaan juoksen sit nopea? Hei! Kattokaa, nerokasta. 3D-videopeli, missä on ainoastaan ympäristöpusleja. Joko työnnetään laatikoita tai otetaan jostain ledkestä kiinni. Tiedätkö? Ei tarvi mitään muuta. Fuck. Hyvä Josh. Whoa! That was a big one. Hyvä Josh. Varovasti nyt. Varovasti nyt. Mä en pääse vielä tosta. Yes! I made it! Onko täällä jotain millä me saadaan? Ja sitten mikäpä onkaan parempi? Parempi tapa pysäyttää ansa kuin box. Miten meidän kuuluu tehdä tää? Phew! That was close. Onks ne vielä yhtä? Nyt me joutaan käydä työntää tää tänne. Mä edelleen olen sitä mieltä, että tää tavallaan tällaisena seikkailuna ja hyvänä huumorina on varmasti ihan hauska, mutta sit kyllä pelillisesti tää on kärsinyt aika paljon. Aika paljon tästä. Nyt sanotaan, että tää 3D ei ole kyllä tuonut ehkä mitään lisää tähän ainakaan tähän videopeliin, että se on lähinnä vaan tällaista. Tulee pelottavasti tuolta. Se ruumis on siinä yhtäkkiä edessä. Voinko mä tehdä sille jotain? Hei, Shambhala. Another corpse. Oh, this is making my stomach turn. There's a cloth with some kind of emblem on it. Wait, there's something inside it. Kelle sä huudat? Nikola ilmeisesti. Ancient Scarf. Mä tutkin sitä. I carefully unwrapped the cloth. It was a scarf embroidered with a coat of arms. Wrapped inside the scarf was a metal plate. It was decorated with a lightning symbol. Okay. I'd found the metal plate on the corpse. It had a lightning symbol embossed on it. Doom3.com ohjaa automaattisesti Bethesda sivuille. En tiennyt tätä. Ihan näin by the way. Ehkä tässä ei olekaan idea sit saada Nikoa tänne, vaan idea oli vaan saada tuo tavara tuolta ruumilta. Eli mehän sit niinku succeedit siinä oikein mallikkaasti. Jatketaan eteenpäin. Sori Niko, mä menen. Täällä on tällaiset... Voinko mä tänne jonkun laittaa... Hei, kattokaa. Noniin. Nyt se putki. Jos mä en nyt saa käyttää tätä putkea uudestaan viimeistä kertaa, niin... Come on, Nico! It should be safe to cross now! You'd better be right, George! It should be. Älä nyt jää miettiä, nyt pitää mennä vauhilla. Hurry, will ya?
Mitä sä nyt sinä? Eikö sun kannattaisi nyt juosta vaan sitten? Can't hold it much longer. George? Kyllä mikä sääret tulisi, ai että. Siis tää putkihan on meidän MVP-työkalu tässä vaiheessa. Huikeet on kuvakulma. Oltiin hetken aikaa Yes, George? Nikon säärien välissä. Korps. The spikes must have been a surprise. I do hope he hadn't come far. Me jatketaan nyt sitten eteenpäin. Mä otan tähän tallennuksen. Super jännittävä seikkailukohta. Ranskan halutuin paikka. No niin. Hei! Wow! Well, It's a puzzle. that's clearly the way out. And these are clearly not ordinary floor tiles. Once again, we are in front of an impossible puzzle. Mitä jos... Eli jos tällaisen kävelee, niin joo, siellä ilmeisesti näin syttyy. Eli meidän pitääkö varmasti sille... Joo, okei. Okay. Tämähän on sama kuin tässä. No ei todellakaan. Okei. Okay. I found the metal plate on the corpse. It had a lightning symbol embossed on it. Mä oon paljon väärä nappi koko. Voinko mä tässä jotenkin silleen niinku... Kun musta tuntuu, että nyt jonkun pitäisi seistä tossa, tiiäksä tossa. I know this sounds crazy, but I need you to stand on those tiles for me. Sure, George. Okei. Eka mennään kala. Can you stand on the fish stone, please? Käveli läpi, vai helvettiä. George olikin kummit. Okei. Eli me kävelään tästä nyt läpi, tänne, näin. Ja sit me tarvitaan lohikäärme. Mut millä mä voin komentaa sun? Väärä nappi, älä... Onko se vaan niinku näin sitten ja... Hey, Nico. Okei. Mä olettaisin... Ei, vaan meidän pitää mennä tohon Skorpiooniin, että me päästään tohon seuraavaan. Koska mä pääsin, Skorpparilla me päästään. Can you stand on the scorpion stone, please? Noin, niin me päästään tänne. Mut sitten, että jatketaanko me Skorpparilla tonne, vai otetaanko me tässä sitten, koska tuolta ei taas pääse minnekään. Niin musta tuntuu, että me otetaan nyt sitten tää lohikäärme, eikö käärme. Can you stand on the snake stone, please? Niin me päästään siitä tähän. Ja sit taitais olla ehkä kala. Oisko taas kala? Can you stand on the fish stone, please? Fish stone, please. Mä tykkään Georgella kuitenkin käytöstavat. Käytöstavat, se on se please aina siihen. Sitten mä otan tuolla bird, joo. Can you stand on the bird stone, please? Se on myös hauskaa, että siinä yhtään viivettä. Yhtään viivettä, niin että se, että Niko tavallaan kävelisi. Niin me joutuu lähteä taaksepäin, eli me otetaan Skorppari ekokin. Skorppari menee tonne. Nyt se ei sanonut mitään. Se niistä käytöstavoista. Ja nythän on taas sitten tavallaan tää, että käärmeellä me päästäis tohon eteen tai tähän tai sitten tonne. Jos me mennään käärmeellä tohon eteen. Niin siitä lähtisi sitten haukka tai tuo lintu, mutta se menisi tohon. Skorppari on tuolla, mutta me ei päästä tohon mitenkään. Tässä on tää... Olisiko tää sittenkään oikea suunta ollut tää? Mä katson, mihin tää käärme vie täällä.
Tuo käärme ei vie tos mihinkään, lintu ei vie, linnulla me tultiin tänne. Joo, kyllä se täytyy olla sitten tähän suuntaan, mutta sitten, että mihin me mennään täältä? Täällä on... Pitäisikö me ottaa tuo käärme? Käärme nyt tuntuu olla sellainen, että sillä me päästäisiin joka paikkaan. Käärmällä me päästään joka paikkaan kyllä. Tai ei nyt joka paikkaan, mutta valtaosa. Katsokaas. Niin jos me mennään tähän, tästä me ei päästä mihinkään. Jos me mennään tänne, niin tästä, okei joo, tästä me päästään nyt linnulla tonne, eli se täytyy olla tämä. Sehän on näistä monesti aina se perinteinen, että joutuu vähän ottaa takapakkiin, että suori reitti ei ole aina se oikea reitti. Nyt me päästään kalalla taas vähän eteenpäin, mutta sitten mihin me päästään kalalla tästä, niin sitä mä en tiedä. Me saadaan skorppari tästä, okei. Ja sitten me otetaan käärme. Yes. Ja sitten me ollaankin maalissa. Helppo ja hauska. Vai onko? Kyllä mä luotan siihen. Verkko.com tai joku vastaava sponsori kaikki Ledin Outlaw. Joo, en tiedä mistä nuo valot tulee. Ehkä ne tulee niistä muinaisista. Hey, Nico! There aren't any pressure pads at this end. I'll go on ahead and see if I can find a way to get you through. Okay, George. I'll be here. En mä tiedä mihin muuallekaan se menisi. Niin, ehkä siellä on joku sellainen muinainen energialähde siellä alhaalla. There was a way out at the far end of the corridor, but there wasn't much floor left. Wasn't much floor left. Otanpa tuohon tallennus, nopea tallennus ja katsotaan. Squeezataan sinne ja... Täältähän me nyt ei päästä vittu mihinkään. Voidaanko me hypätä tästä? Ei todellakaan voida. Joo. Tää ei auttanut meitä. Mä en oikeesti kyllä pystyisi tällaisen. En mitenkään. Mä ahistaisin ihan liikaa. Tällä me voidaan hypätä, eikö me mennään alas tällä. Mutta osaako se ottaa kiinni? Ei okei, me mennään tänne. Ottakaa kaikki. Forget about it. Mä ajattelin, että mun täytyy silleen ajoittaa. Nyt me voidaan hypätä tonne. Ja sit me squeezataan. Eikö me mennään eka näin? Ja mennään tätä reunaa pitkin näin. Yes. Ja pudotautuuko me tohon? Ehkä. Ja sit sinne. Ja ollaanko me nyt niinku turvallisesti? Olla. Nice. Hyvä. Niin kato, kun täällä on tätä kristallia, joo. Se on se, mikä loistottaa. Ei ollut merkkiksen ledinauhat vaan se oli tää. The crystal was embedded in the rock. There was no way to remove it. Mitä jos mä käytän my trusty old pipe tässäkin tilanteessa? I had no reason to try that. Mä ajattelin, että me oltais lyöty se ja saatu tavallaan siitä valoa itsellemme. Että se olisi irrottanut sen. Sä helvetti me nyt ollaan. What is this? What is it? Ja siitä suoraan cutscenesta gameplay. Sinne menee joku valtava pudotus. Sielläkin joku valtava pudotus. The crystal was embedded in the rock. There was no way to remove it. Embedded. Ei hitto, täällä on laatikoita. Tiedätkö, ne haiskahtaa vähän laatikon. Saanko mä tän ottaa tästä ylös? En. Voinko mä? En voi, okei. Joo. Okei. We need to think. Mikä tää? The slab was held up at one end by stone blocks. Eli onko tää nyt okei? Eli meidän ilmeisesti pitää saada tää kivi meidän pitää saada tavallaan työnnettyä tähän, koska tää nyt näyttää sellaiselta, että tää, tiedätkö, se tukee tähän, mutta sitten kun me mennään tänne, niin... Joo.
Ow! Voi George Parka. Oi George Parka, melkein se. Eli kivipuzzle. Jälleen kerran. Yet another push some stones kind of puzzle. Okei. Okei, elikkäs. Me työnnetään sut eka siihen. Sitten työnnetään sut sinne. Vai työnnetäänkö? Ei työnnetä vielä. Työnnetään sut. Ei värnä. Jos se juomapeli ottaa, aina kun tulee laatikkopusle. Ja mä en niinku halua liikaa toistaa itseäni tässä hommassa, mutta mä muistan silleen, että kun mä oon kerran tai joskus pelannut läpi, niin... Muistan, kun joskus pelannut läpi, niin mulla on jäänyt sellainen fiilis, niin kun tässä oli aika paljon näitä tän tyyppisiä. Että se vähän niinku kärsi se gameplay siitä, että kun tuntuu, että koko ajan oli näitä niin olin oikeassa. Olin oikea poika. Niin, ja sit me joudutaan ottaa tää tänne päälle. Että me päästään Päästään sinne ja... Päästään sinne ja... Näin. Pitääkö mä ottaa tuo alempi vielä sitten työntää jonnekin pois? Mä toivon, että mun ei tarvitse sitä siirrellä. Kelatkaa niinku kuinka monesti elämässä tulee oikeasti tällainen tilanne vastaan, että sun täytyy niinku nimenomaan kolmen laatikon tai 3 kiven tai 3 jonkun myötä tai avulla saada joku juttu paikasta A paikkaan B. Eihän tällaista tilannetta koskaan tule kellekään. Onko joku tosielämässä kokenut? Esim. Jossain varastotöissä. Sehän voisi olla hyvin potentiaalinen, tai ei oikeesti, mutta se voisi olla silleen teoreettinen. Ei, kyllä me joudutaan tää työntää takaisin tonne. Vai joudutaanko? Siis joudutaan. Eikö joudutakin? Mä nyt tiedän sen joka tapauksessa. Värnä. Just tällainen, että siellä pitää laatikot siirrellä jotenkin silleen, että sä saat jonkun laatikon työnnettyä jonkun päältä jonnekin jostain jotain, ja sitten taas työntää jotain laatikkoa jonnekin. Musta vähän tuntuu, että näitä ei hirveän paljon maailmassa oikeasti tule tällaisia puzzleja eteen. Tuleeko ihmisillä oikeesti edes niinku sillä tavallaan puzzle? Mä rupesin miettimään, että tuleeko niinku puzzleja elämässä sellaisia, että on niin ehkä jotain sellaisia, niin en mä tiedä, niin autoon pitää päästä tai kotiin pitää päästä eikä avaimia, mitä teet? Sulla on taskus vaan, tiedät, se purkkaa sanomalehti, tikka ja jotain. Pyörän sisäkumi. Ja sit se on niinku niitten avulla pitäisi löytää jo keino päästä jonnekin taloon. Miten saada kaikki kalusteet muuttopakuun? No siis joo, tällaista, se on sellaista Tetris-puzzleja, kyllä joo, sitä tulee kyllä välillä tehtyä. Viimeisin puzzle oli navigoida työkkäri sivuilla. Se on kans välillä vähän sellainen. Vähän sellainen. Mua vähän huolettaa, mulla tosiaan tuli työkkäristä viesti. Sillä, että hei, me varattiin sulle aika tänne huhtikuun alkuun, että tuu tänne ja ota CV mukaan, niin katsotaan sulle töitä. Tiedän tason tarkkaan, että ne pakottavat sieltä jotain sellaista, mitä itse ei haluaisi tehdä, ja sit se on vähän niin kuin otettava tai tuet lähteä. Ihan sellainen hyvä fiilis kyllä. Isäukko oma elämän MacGyver, itselle ei valitettavasti tullut sitä piirrettä perintöä. Se on kyllä hienoa jos tänne löytyy sellaista. Siis mikä helvetti tää nyt on? Sellaista kekseliäisyyttä, että... What the fuck? Above the exit was a lightning symbol, just like the one in Paris. Joo, legendaarinen sähköreik. Niin, että on sellaista taitoa ja silmää kyllä, että jos jotain... Halo?
fuck is going on? Okei, nää ilmeisesti jotain tällaiset, näitä pitää pyöritellä. It was a touch-sensitive panel. Konversioturbiini, vituttaa toi puzzle. Nyt musta tuntuu, että ne on sellainen, että pitää pyöritellä tavallaan niinku oikeaan asentoon. Että... Joo, ja sit nää ilmeisesti, okei, joo, taitaa olla, että se säde tulee jotenkin tänne, ja sit niitä täytyy näitä jotenkin käännellä keskenänsä. Joo, tää saattaa olla vähän sellainen. Joten. Voinko mä kävellä tuosta sähkövirran päältä? Mä otan nopean tallennuksen. Voin, ei mitään hätää. Ei mitään hätää. Millä mä saan operoitua tätä? Täällähän oli jossain joku sen tuolla, okei. Okay. Well, this will be fun. Elikkä, mikä tässä nyt pyörii? Jos mä nyt teen... mä olettaisin, että... Okei, mä koitan painaa nappia. Se pyörii niinku tapoihin kuuluu. Fantastic! The machinery floated across the floor as if it weighed no more than a feather. Joo. Cool! The dial caused the central ring to rotate, which redirected the energy beam. Niin voinko mä ton nyt survoa suoraan tonne? It wouldn't work that way around. Okei, ei sit. Mitä helvettiä? Vai pitääkö tuo? Okei, musta tuntuu, että... Tehdäänpä näin päin. Pyörätään kerran vielä. Meidän pitää tää tästä vasemmalta ilmeisesti ottaa tonne eka. Olettaisiin ehkä näin. Tää on se kuin insinöörisuunnitelma mahdollisimman vaikea toteutuksen. Jep. Kattokaas näin. Ja sit me survotaan tää tänne. Yes, okei. Ja sit me otetaan tuo vasen tuolta takaisin. We take it back. Hey, it worked! Niin me käännetään näin päin. Otetaan se. Ei just toisinpäin. Vielä näin. Noin. Ja... Ei, nyt se on niinku... Ei, nyt se menee väärään suuntaan. Joo, ei. No mitä persettä? Mä lyön sen nyt tonne. Ei, se menee nyt. Okei, tää ollutkaan niin. Mä ajattelin, että... Mä ajattelin, että on tällainen simppeli. Simppeli, mutta sitten jotenkin tuntuu, että tää noin... Mutta eikö se nyt mene? Nythän se menee, joo. Eli nyt mä otan se tonne, ja jos me käännetään takaisin, niin tuo kurrentti menee tohon suuntaan, sitten me saadaan se, joo. Aivan. Joo. Näin. Kattokas, näin. Yes. Joo. Ihan sellainen kiva pieni vääntely. Ei mikään ylivoimaisen vaikea. Mutta just tavallaan se, että me saadaan tuo asia, mitä me lähdetään vetämään tonne perään, niin se, että me saadaan se oikeaan asentoon, ja se, että me saadaan tuo virta tavallaan menee oikeaan suuntaan myös, niin ihan sellainen hassu. Mutta eikö nyt periaatteessa riitä se, että mä käännän sen just toisinpäin? Ei, kun se itse asiassa pitää mennä noin päin. Nope. Eikä mä saa sitä. Miksi mä saa sitä tonne? Mä haluaisin sen tänne. Eikö te... Ei, mutta nyt se menee väärään suuntaan tuo. Niin, se siirtyy tänne. Joo. Mutta nythän me vaan siirretään tää sitten, pyöritetään tällainen niinku kahdesti. Nyt saadaan se kiinni. Okei. Tässä mä mietin liian vaikeasti. Silleen. Esi vielä kerran. I held my breath as the final piece glided into place. Yay! What a puzzle! Noin, ja se ampuu nyt yes. Ja nyt me ilmeisesti joudutaan niitä peilejä pyörittelemään siellä sit niinku ihan niin sanotusti vittuna, että saadaan ne kaikki kohdalleen. Mä tykkään tätä show-shotta. Ja siis kun ehkä tässäkin tavallaan niinku on tää, että me niinku... Mikä tässä pelissä on supermagee on se, että tää manuscript, mistä puhutaan, niin se on niinku oikeesti olemassa oleva asia.
nämä kaikki leylineit, nämä maailman energiat, kaikki sen sellaiset, ne on niinku oikeasti olemassa olevat asiat. Ja sit ne on tuotu peliin tällaisella, tietsä, alien-teknologialla. Niin se on ehkä tavallaan se, mikä tässä vähän sit niinku syö fiilis. Tää pitäisi olla, että niinku muinaiset kansat tai heimot on tehnyt niinku nämä laitteet, mutta nämä on tällaista selkeätä niinku alien technology. Se on ehkä niinku se mikä sillä niinku nakertaa. Grasping the ring at the bottom of the pole, I was able to turn the crystal through 90-degree increments. Joo. Niin kannattaisiko tääkin tehdä ehkä tavallaan silleen, että me hoidetaan tää... Tuo tulee tuolta. Musta tuntuu, että se pitää käydä varmaan näiden kaikkien kautta. Ei se voi käyttää yhden kautta. Koska nyt jos mä käännän tätä. Vielä kerran. Menee näin. Rotating the crystal deflected the energy beam on towards the next crystal. Sitten mä käännän tätä tänne At the päin. top of the pole was a large crystal, one side of which was flat and reflective. Noin. Ja sitten me käännetään tää... Ja kerran vielä. Kerran vielä, pojat. Näin. Niin nythän se... Nythän se menee tänne, mutta musta tuntuu, että se pitää ehkä käydä noit... Eikö kuuluuko se mennä tänne? Ei se tänne kuulu. Mihin se kuuluu mennä? Se kuuluu mennä tänne. Siis tänne. Aivan. Eli sit se pitää tehdä siten, että... What? Eihän se pääse tästä. Siis eikö se vaan auta sitten, että mä käännän sen... The energy beam was reflecting off the flat side of the crystal. Käännän sen niinku näin. Ja noin. Ja sit mä käännän tän just toiseen suuntaan. Okei. Oliko tämä hyvä asia? Täältä löytyy joku laite. Tässä mä painan tää laite. Eli tästä saa puolet ja toisen puolen saa tuolta toiselta puolelta, mutta nyt taas toisaalta niin me ei päästä sinne, kun se on mitä täällä. Hey, Nico. Oho. Olipa kätevä. Sielläkin tällainen shortcut tänne. Shortcut. Mut nythän jos me työnnetään sitä, ei kun ei se mahu tonne. Mä nyt koitan vielä nopeasti, että jos me käännetään tää uudestaan tää biimi. Käännetään se biimi täältä. Täältä tosiaan niinku tänne. Niin sittenhän se menee, joo se osuu tohon, mutta tuo ei nyt jaksa liikkua mihinkään. A rock shelf above had collapsed, dropping one of the ancient machines down to this level. The machine was far too big and heavy to move by hand. No vitussako mä saan sen pois tuolta nyt sit? Kysynpähän vaan. Kysynpähän vaan. Koska eihän se nyt sieltä liiku mihinkään. Eikä tää nyt mitenkään voinut softlockaa. Häh? Tässä mä softlockat sen vaiheessa. Eihän se on mahdollista. Jos mä vaan nyt ammun tän säteen tohon ja nyt mä menen painaan tätä nappia. Kun mun mielestä se toinen nappi siellä... Joo, niin sehän sytytti nuo toiset puolet. Eli mulla on sellainen fiilis, että näitä molempia nappeja tavallaan pitäisi painaa samaan aikaan. Mutta eihän mä nyt päästä tän. Voinko mä resettaa tän jotenkin? Mitäs mä menen pois täältä? Onko tuo siirtynyt takaisin paikalle? I'll wait here for you, George. Okei, hyvää työtä, Nicole.
Ja jos mä nyt menen takaisin, niin onko se takas samalla paikalla? Ei. Kattokaa, kun siis mun pitäisi päästä tonne, mutta miten mä pääsen tonne, kun mä siirsin tän tähän eteen, niin tämähän on ihan vitun käsittämättä. Saakohan sitä jotenkin, kun siinä on nyt on niinku hei, juontaja keksi, ehkä. Väärään suuntaan. Mä mietin, että saako tuota energian suuntaan tavallaan, tiedätkö te, kun sehän nyt on tällaista työntävää energiaa, tiedätkö te. Et now it pushes. Ja jos me mennään sinne toiseen huoneeseen ja käännetään sitä sylinteriä tai sitä vitun lattiajuttua toisella tapaa, että siitä tulee niinku vetävää energiaa. Eikö ookin aika vetävää? Niin sittenhän sen pitäisi vetää tuo tästä taas niinku tohonkin. Eikö ookin näin? Kattokaa. Toimiiko se sillä? Hyvä George, juokse. Go George. Go George. Jos mä painan tätä nappia? Mä en voi painaa sitä nappia. Okay. Eikö voima painaa? Operating the device, reverse the direction of the energy flow. Noin. Okei, no niin. Eli mun ei tarvitse pyörittää tuolta, vaan nimenomaan tää tähän. Niin kattokaa, nythän se on siirtänyt tän täällä sitten, eikö ookin? Ihan varmasti on siirtänyt. Pakko on tän ollut siirtänyt. Yes! Ihan vitun nerokas tyyppi tää kyllä, tää George Stobart. Ja sit me käännetään taas nää siten, että musta tuntuu, että se laaserin pitää osua tonne tosiaankin. Eli me pyöräytetään tohon suuntaan. Tohon suuntaan ja tuohon osuu sinne nimittäin. Ja sit me käydään vielä painaa sinne nappiin, että se menee niinku poveriin. Työntövoimaa, eikä vetovoimaa. Georgeissa on vetovoimaa. Se on se juttu. Tässä laitteessa on työntövoima. Oispa vetovoima. Operating the device, reverse the direction of the energy flow. Ja takas. Back. Niin sit me nakitetaan, tiedätkö, Niko painamaan tuo toista nappia. Hei, Niko. Mä tehdään näin, ja näin, ja näin. Hey, Nico, will you operate this panel a moment? Sure, George. I'd be delighted to. Kato, kun ne on ystävällisiä toisille. On kuulla, tiedätkö, hey please, could you do this please? Ja sit toinen on vaan, oh, I would love to do that. Okei, nyt. Okay, Nico. Ready? 3, 2, One. 1. Now. Kdish. On se kova. On se kova. Puzzle Master. Hitto, ei mikään Borgenson. On our day, we're pretty damn good, Nico. Jep. Unbeatable, George. Ei hän ollut antiklimaatti. Se oli ihan vitu huikea. Se oli ihan sellainen voittaja. Mitä muuta se nyt pitänyt tapahtua? Ei se nyt pitänyt tapahtua mitään muuta. Muuta kuin, että ovi aukeaa. Ei mitään räjähyksiä eikä mitään sellaista. Joo, ja pelkkä hattuteline kyllä, ei. Sitten me jatketaan tänne päin. Mihin se laaseri osui? Sitä mä en tiedä. Large Earth. Once again. Nyt Niko God. varovasti. This is getting serious. We're gonna have to move fast, or this whole place will come down. Okei. Okay. Käsittämättömät. Mua vähän huolettaa, kun tässä lattiassa itsessään tällaiset selkeät niinku crackit. Tällaiset niinku, että missä kohta se voi sortua. Lähdetään vauhdilla, niin ehkä tää tästä lähtee. I can feel the power, George. I can feel We the must be close power! now. Through there, you think? Yep. Nico, I want you to know, if anything happens to me, Yes. you can have my Tintin collection. Oi, tintit! Thanks, George. I'm so touched. Melkein pari. Tai mulla on pari tinttilähtää kanssa. Me laitetaan tähän, hei. Tähän menee nyt ihan tiedätkö vanhasta juoksusta. Me löydän tähän tämän platformin näin. I think it worked. Okei, eli se ei pysy siinä. Hiton paino voi. Goddamn The plate gravity. was still warm. It's still warm. Tiedätkö mitä? Me miksataan nämä bokserit tähän. Ei. Okei. Mä lyön tän seinään. Ja voinko mä käskeä Nikon pitää se siinä? Sillä on kuitenkin hanskat kädessä. I think it worked. Ja nyt
I had no reason to try. The plate seems to fit, but then it just pops out. It's a puzzle. Once again, it's a puzzle. The plate was still warm. Voinko mä vaan sit niinku nyt tässä kohtaa silleen niinku... I wasn't gonna do that. Ajattelin, että jos Niko painaa sitä tavallaan niinku seinää vastaan. Mutta mä mietin tavallaan Stone Cylinder. Mietin sitä, että kun se sanoo, että it's still warm, niin onkohan siinä tavallaan sellaista, The shorts belong to Bruno. Jälleen kerran, mä yritin ympyrällä. Examine them too closely. Mä yritin ympyrällä päästä pois tosta, mutta ympyrä onkin tää tutkiminen. So, got any ideas what Hei, to do Gratille next? oikein loistavia saunoja. that door over there, George. No. You're kidding me. There must be something around here to help us get inside. Oikein loistavia löylyjä sinne. Touching it doesn't work. Sure feels good, though. The panel has a slight recess. See the lightning symbol? You know the metal plate I got off Mr. Spiky back there? It had the same symbol. Mitäs mä yhdistän tän? En mä voi yhdistää sitä. Voinko mä yhdistää sitä mihinkään? En ilmeisesti voi. Se on kuitenkin se, että mä voin käyttää sitä itsessään. Ja se avaa sen. Ja sit mulla on hetki aikaa tehdä jotain. That wouldn't work. Damn! The plate seems to fit, but then it just pops out. The plate was still Joo, warm. Jesarihan olisi hyvä. Sehän olisi oikein hyvä. Niin, miksei nyt toista purukumpi? Se kans. Jep. Mä oon edelleen sitä mieltä, että bokserithan olisi aivan loistava. Se olisi aivan loistava ratkaisu tähän. Siis faktahan on, ilmeisesti mä olettaisin, että meidän täytyy niin kuin, mä en voi antaa tota myöskään niin kuin, mitäs mä vaan juttelen sen? So, got any ideas what to do next? Okay. We need to get through that door over there, George. No. You're kidding me. There must be something around here to help us get inside. Jos mä annan tän sille. The plate fits into the recess, but it keeps falling out. Have you tried holding it in place? Niin, mutta I had no reason to try that. Mut sit niinku... Ei. Touching it doesn't work. Sure feels good, though. Sure feels good, though. Lyö se sen. Mut voinko mä vaan niinku tavallaan interact sitä minkään kanssa? I think it worked. Ihan vaan niinku näin. Ouch! Niin, That's hot. niin just kun se on kuuma. Niin. Eli me tarvitaan siihen jotain. Mutta käytänkö mä sitä pyyhettä sitä eikä boksereita? Niin. Käytänkö mä sitä pyyhettä siihen eikä sitä boksereista? The plate was still warm. Koska sehän selkeästi on se. Mä en nyt ajattelut, että bokserit olisi oikein hyvä vaihtoehto. I think it worked. Missä se nyt on se saatanan pyyhe? Damn! The plate seems to fit, but then it just pops out. The plate was still warm. Eli millä napilla? Mä pääsen tällä napilla nopeampaa. Okei. Noniin. Lyöt sen sinne ja sit L3. I think it worked. Kato noin. Well, I can't hold the plate and get through the door at the same time. Nico? Yes, George? Täytyy sitä tekee automaattisesti. Hey, Nico, take this scarf. You can use it to hold the metal plate over that panel. And what will you do? I'll go through the door and check it out. Selvisin ja selvitin. Tää on hyvä tää musiikki, kun tää nyt on. There you go, George. Hurry! Tää hiipii tää musiikki täältä. It was amazing. Amazing. Kuka näitä rakentaa? Joku vapaamuurari kuitenkin rakentanut näitä. Siellä on niinku tollasia käärmeenpäitä, mitkä ampuu sähköä ympärissä. Rotten amigo, hei. Prime rakkautta 32 kuukautta. Iso kiitos, arvostan suuresti. Minähän se tuossa päässä. Eukin. Siellä on seuraava avain kanssa.
Kiitos paljon. Mitäs sinne? Mitäs sinne niin pääsiin se pyhiin? Kai me napataan tää, jos meillä on Omega Key, niin me otetaan seuraava. There was a column of energy. Se on joku... Mä en tiedä mikä merkki again, a stone held in its beam. I wondered if this was also a key like the Omega Stone. Hyvä meidän joukkue. Sitten me ilmeisesti vaan lähdetään niinku pois täältä. Let's get the heck out of here. What happened? It was like Paris, but without the bloodshed. Yeah? I got another stone. Guess what? It's got a symbol. An alpha. Oliko tuo alfa? Alfa ja Omega. Tää oikeesti tää koko peli-idea on tiisata vaan, tiedätkö, te Elastisen ja Cheekin yhteisalbumi. Eikö se ole kuin Alfa ja Omega? Alfa Stone. The alphabet stone had an alpha symbol on its surface. No se on ehkä. No niin. Vähän tällainen ihan. Ehkä me vaan lähdetään. Lähdetään täältä sitten pois. Me kerta saatiin se, mitä me halutaan. Stop right there. Ei! Onko se ladannut sen revolverin tällä Well, kertaa? Nico, if it isn't your co-star from that little show in Paris. Still giving us some performance, I see. Maybe she's stalking you. Shut up, both of you. And give me the key. The key? Oh, I'm terrible with keys. You'll have to remind me. Which key was that again? Don't play games, Stobart. I know you've got it. You stole it from the safe. Oh, the key of Solomon. Why didn't you say? Give it to me. We'd love to. But... We don't actually have the key here with us. We left it back home. So, you haven't got it? No. That is a shame. A big shame. Ravakelle kanssa ei Real mukava sorry you päästä. had to come all this way for nothing. Oh, it's not a wasted journey. Oh, good. I was going to kill you anyway. Earthquake pelasti meidät, eli maanopeus tuli sieltä. Come on, George! Let's get out of here! Ja sit lähti. Ja vauhilla lähti. That was close. Oli. You can say that again. Super close. Motherfucker. Come on, George. We have to move fast. Voidaanko me tehdä näitä hyppyjä? Voidaan tehdä näitä hyppyjä. Voidaan tehdä niitä just hyvin. Just hyvin meillä. Varppasko toi jotenkin tuo? Niko, näinkö mä omiani? Harry! Let's Harry go! kannattaa olla keula. Keula, tietsä, Grand Central, where the hell do you muualle think? kun... Just get us out of here! Muualle kun siihen kiveen. Se on valmiiksi kääntänyt se auto. Kunnon driftit ja lähtee. Anyway, now you're back, George. I'd appreciate a little business advice. I'm thinking of making a career change again. Get out of the taxi lark and into something a little more, well, with a... And the look on your face when the spike shot out. See what happens when you leave Andre on his own for 5 minutes? Vitu Andre. I'm sorry, Voi vaan Andre, paskoa what toisen happened? kämpä. some guys, they turned the place over. Se on oikeesti But why? Jeff Goldblum. They wanted the key of Solomon. Enkä mä nyt oo We said ainoa, we kuka didn't näkee have sen. it. Oh, you Goldblumin poor Jeffin thing. tossa. Oh, it's just a couple of scratches, Andre. He'll get over it. But where's Bruno? They took him. And you let them? Now listen here, Georges. I passed out. Chickened out, more like. What's he doing here? When I came round, he was just here. He's been on the phone ever since. Who is he, anyway? He's a pig, that's who he is. A cretin. An idiot. A smooth-faced, wooden-headed... Ah, the cop who locked you up. I have to hand it to him. He must have guts. And just what does that mean? So, tell us about the fellas who beat you up, Andre. One of them was a real gorilla. Flap, I think they called him. Eli Flap ei kuollut. Flap. Cesaro's men. You've got a nerve. That is one of the requirements of the job, mademoiselle. I should kick you out. If you wish. 2 days you kept me in the cells. So I'm told. You mean you didn't know? I was reassigned to another case. So, why are you here now? Mademoiselle Collard's file was stolen from my desk. I thought she might be in danger. So, whoever did this has a contact in the police. More than one. You remember the red sports car, mademoiselle? All information regarding it has suddenly become classified. Mitä? Cesaro has powerful friends then. Suzao? He's,
A powerful man. A recluse. A cult leader. I wrote an article about him once. He seems to have it in for me. He certainly has influential contacts. A man answering the description of your Monsieur Ostwald was slipped through customs at the airport just hours ago. Even though he was clearly drugged, officials were told to turn a blind eye. Where were they headed? They boarded a flight to Prague. What on earth would Cesaro be doing in Eastern Europe? It is clear there is some kind of conspiracy. Not just in my department, but across the whole force. Perhaps the whole country. If Mademoiselle will permit, I would like to offer my assistance. That is very kind of you, Inspector. No, it is not kindness. It is my duty. Maybe you can check out your databases for Cesaro. Location, history, stuff like that? Very well. I shall get onto it right away. Tää on kyllä vähän kyllästynyt ollut, tämä poliisi. Sitä hirveän paljon kiinnostaa. Hirveän paljon kiinnostaa tosiaan. Why didn't you tell him what's really going on? And create more suspicion for ourselves? I don't think so. This way, he thinks he's helping. What now? What if it's those thugs? I don't think they'd knock, Andre. Beatrice! Beatrice! Bonjour, mademoiselle. I hope you don't mind. I got your address. I need to talk. Of course. Come in. Who's this gorgeous creature, Älä George? nyt viiti, Who dug her Andre. up, you mean? What? Oh, nothing. You've never met her? Never had the pleasure. Let me introduce you. This is George, and this is Andre. Very pleased to meet you. Hei, sen poikaystävä just George is tapettiin. American. Voitko ottaa Andre? Roswell, Me ollaan Georgin pääsisällä! the moon landings? You got it. 3 of our greatest hits. Haloo! This is Beatrice. She's Vernon's, she was a friend of Vernon. Video. Have you any more news? Do you know who? He was killed by a woman called Petra. She was working for some kind Nyt of tästä tulee joku salamurha, secret group. tappaa kaikki White Petra. supremacist, huh? Worse, megalomaniacs. They sound scary. There's just one, really. A man called Cesaro. He controls a group that used to be known as the Neo-Templars. Vernon used to talk about the Templars. Who were they? They were founded in the Holy Land over 800 years ago, set up to protect Christian pilgrims from the Muslim armies. They grew in wealth and numbers to the point where even kings came to them for loans. But at the height of their power, they fell foul of the King of France. He rounded them up and turned them over to the Andreakin Inquisition. kuunteli The ihan last Grand kärsivällisesti. Master was burned alive in 1314. Kaveri Do you töissä. think they're still out there? Töissä museossa groups, ja yes. tietää varmaan They historiasta. killed Halus my lähteä little mansplainaamaan, mutta They ei did? viittinyt. We don't know it was Maybe. the Templars who did this. They might try and kill us all. They attacked me. Look, you can see. You poor man. But you fought them off. You are alive. You must Hei, be sun so poikaystävä brave. just tapettiin, et nyt Fool vaiha Harvey minkä perhaps. Andreen. How about just plain fool? You're right, Beatrice. We're no longer safe here. I've moved into Vernon's old flat. You could stay with me. Sounds like a good plan. Hold on. We need to do something about Bruno. How? All we know is that he was taken to Prague. Then we should find out where in Prague he's been taken. And just how do we do that? Remember the office back in the theater? The one with the trigger-happy goon? There was obviously stuff in there worth defending. You think there could be a clue? Worth a try. I'll go. You shift our gear over to Beatrice's place. I'll help. And book us some tickets to Prague. Why should I do that? You're the one with the money, George. Before we go anywhere, Beatrice, there's a message on the DVD I think you should see. Dramaattista. Ja näin! Hei, me ollaan täällä. Me ollaan täällä takaisin täällä. Ketkä näyttelis päähahmo kaksikkoa Broken sut leffoversiossa? Voisiko Joe? Ei. Ketkähän vois olla? Karl Urban. Ei oo Karl Urban. En kyllä osaa sanoa, ketkä vois olla sellaiset hyvät kaksikot. Ja sitä voidaan ehkä, te voitte myös jättää sinne YouTube-kommentteihin, ketkä olisivat hyvät kaksikot. Eli hyvä kaksikko näyttelemään Georgia ja Nikoa live action Broken Sword -elokuvassa. Tähän loppuu meidän tämänkertainen pelailujakso kerta. Hirveästi seikkailua ja kaikkea sen sellaista. Ensi kerran kun lähdetään pelaamaan tätä, niin sukelletaan tuonne kellariin takaisin. Mennään kattoo sitä miestä, kuka ampui siellä pitkin. Tai kuka nyt siellä olikaan, joka ampui siellä pitkin ovia ja kaikkea sen sellaista.
Mennään katsomaan, onko hänellä kaikki kondiksessa ja mitä sieltä tuleekaan. Ja ilmeisesti Prahaan olisi matka sitten lähteä. Eikö se näin mene? Näin mene. Sitten jossain vaiheessa. Mutta edelleen mun mielestä on ihan silleen niin kuin hauska. Ei siis so far ei missään nimessä nouse 1. eikä 2. tasolla. Ei, ollaan tosi kaukana. Ihan siis niin kuin kirjoituksen tasossa myös. Kiva edelleen se, että Georgein sama näyttelijä Ron Saxton on tässä mukana. Onko se Saxton, mikä nyt onkaan. Mutta kuitenkin se, että hän on messissä. Ja ihan sellaisia hauskoja juttuja tässä on ollut mun mielestä. Nämä puzzlet edelleen on hyvin sellaisia työnnä laatikoita tai jotain vastaavaa tyyppistä meininkiä. Mutta ihan sellainen, siis ihan hauska letkeä peli pelata. Siitä ei pääse mihinkään. Mutta kaukana ollaan 1. ja 2. Näin. Ja tosiaan ensi kerran kun pelataan, niin katsotaan mitä tämä teatteri pitää sisällä. Kiitoksia kaikille sinne YouTube-puolelle seurasta. Jättäkää kommenttia tykkäystä, jos kiinnostaa. Ei ole pakko. Ei siinä kukaan muukaan tai laittanut aikaisemminkaan mitään. Ei niitä tarvitse laittaa. Ja nähdään seuraavassa jaksossa. Sam Häkäläisen puolesta. Moi moi! Oi.